Lähdetäänkö se sirkleen? Lassi, lisää toi video, ihan mopomitti-video, se ei johonkin loppuu. After party. Oho. Kaunis päivä. Kyllä kelpaa mopoilla. Vääksyn hurjia. Osa puuttuu. Aidot Ray-Banit. Orivankila. Sitten mä juttelin Ahtialan hurjien kanssa, niillä ei oo kenenkään kilpiä enää. No ne hurjia. Ei vaan, mä ajattelin, että ei näistä kuvista tuu muuten mitään. Saatko koiran elvytetty? Joo, ei se siihen kuollut, se oli vaan syönyt jotain paskaa. Jossain vaiheessa muurataan porukkaa, mä opetan poikia.
tuntuu, että tää on kyllä kiinalaista laatutyötä. Ei, mut sekin nää. Siis mitkä vittu nää on? Jouluvalot. Ei vaan pääse oikein kysyä. I'm swimming in the ocean. I'm pillowcase blue. And I sink so deep in you. You almost saved me, oh nah. You almost saved me, oh nah. You almost saved me, oh nah. Could we have a moment? Could we have a moment? It feels so real. I'm picking out a song. I'm picking out a wall. It feels so real. It feels so real. Varmaan tosta mennään. Tää voi nyt aloittaa se. No niin, elikkä siis käykäs. Yeah. Nyt me mennään haastattelemaan Vantaan vierasta. Kyllä vaan. Päivää. Mä oon tullut Helsingistä, eikö Vantaalta? Joo. No. Toni. Paavo. Joo, elikkä miltä se nyt tuntuu? Oliko hyvä matka? Oli, ei mitään. Kauan kesti tulla? Vaikka oli autoliike. Häh? Vaikka oli Helsingistä autolla tänne. Okei. Ja oli iso vaan sen takia. Joo. Oliko mukava rällästää tämmöisenä kympolla? Ei. Tää on paljon massiivisempi kuin mun oma. Eikö tässä ole ihan hyvä peili? No, miltäs tää Lahden miitti nyt näyttää tälle alkuja? Parempi kuin mikä nää 2 aiempaa mittiin. Okei. Sä oot käynyt vissiin All Rightin miiteissä. No, musta sä yhtään vertailla, että kumpi on parempi? Alkuvaikutelma tämä. Häp. Alkuvaikutelma tämä on ollut parempi. Selvä. Noniin, positiivista. Eikö hyvä lähteä? Siitä on Ollaan hyvä lähteä. ylpeitä tosta. Siitä Sinne on... All Rightiin terveistä, että tuo joku päivä näyttää teille miten se tehdään. Joo. Meinasko olla ihan koko miitin täällä? Niinku tunnelman mukaan mennään. Niin. Siitä on aina hyvä lähteä. Oh. Tykkäät sä hyvää, kun täällä porukka keulii? Kyllähän sitä mielellä kattelee. No niin. Joo. Olikohan meillä pojat muuta asiaa enää? Ja tässä on sitten lähetyksen loppuun tämmönen, että hyvää miittiä kaikille. Nautiskelkaa. Joo, kiitos vielä sulle. Ei mitään. Moi!